Kalle muinoin kerran elokuviin läks. Olonsa tunsi siellä varsin viihtyisäks. Sillä katso kaksi neittä vierelleen jo istahtaa. Annas olla, esirippu aukeaa. Äkkiä hän äkkää villalangan pään. Neidon jalan luona aivan vierellään. Sen hän nostaa, sitä nyplää, kerään langan keritsee. Samalla kuin ensi osa katselee. Vait ja varkain kaunokaisiin katsahtain. Huomaamattaan kerää pyörittää hän vain. Nyt se on jo niin kuin nyrkki, yhä suuremmaks se käy. Toinen osa kohta loppuun ennättäy. Silloin Kalle kuulee pientä supinaa. Vetoa, kun toinen neito valittaa. On kuin joka osan jälkeen täällä kylmempi vain ois. On kuin vaatteistain ois jotain jäänyt pois. Tyttö jatkaa, ymmärrä en tätä lain. Onhan villa sellaisetkin jaloissain. Kalle ruskeen kerän hiljaa neidon viereen asettaa. Hän ei viime osaa koskaan nähdä saa.